Profeetta Naahum, ensimmäinen luku. Tämä on Niiniven kuorma ja Naahumin eskosilaisen ennustuskirja. Herra on kiivas Jumala ja kostaja, ja Herra on kostaja ja vihainen. Herra on kostaja vihollisiansa vastaan, joka ei vainollisiansa unohda. Herra on pitkämielinen ja suuri voimassansa, jonka edessä ei kenkään ole viatoin. Herran tie on tuulessa ja tuulispäässä, jonka jalkain tomu pilvi on. Joka nuhtelee merta ja kuivaa sen, ja tekee kaikki virrat kuivaksi. Paasan ja Karmel taipuu, ja se nääntyy, mitä Libanonin vuorella kukoistaa. Vuoret vapisevat hänen edessänsä, ja kukkulat sulavat. Maa palaa hänen edessänsä, ja maan piiri ja kaikki, jotka siinä asuvat. Ja kuka seisoo hänen vihansa edessä, eli kuka voi pysyä hänen hirmuisuutensa edessä. Hänen vihansa palaa niin kuin tuli, ja kalliot lohkeavat hänen edessäänsä. Herra on laupias ja turva hänen aikana, ja tuntee ne, jotka uskaltavat hänen päälleensä. Kuin veden paisumus juoksee, niin hän sen lopettaa, mutta hänen vihollisiansa hän vainoo pimeydellä. Mitä te ajattelette Herraa vastaan? Hän on se, joka kuitenkin tekee lopun, ja ahdistus kahdesti tule. Sillä niin kuin orjan tappurat, jotka sekä seuraisin kasvavat, ja kaikkein tuoreimmat ovat, poljetaan niin kuin kuivat korret, niin pitää oleman se kavala juoni, joka sinusta tulee ulos, ja pahaa ajattelee Herraa vastaan. Näin sanoo Herra, vaikka he ovat rauhassa. Ja heitä on tosi monta, kuitenkin heidän pitää maahan akatuksi tuleman ja menemään pois. Sillä minä olen sinua nöyryyttänyt, mutta en tahdo kuitenkaan enempää vaivata, vaan tahdon silloin hänen ikensä sinusta särkeä ja reväistä rikki sinun siteesi. Mutta sinua vastaan on Herra käskenyt, ettei yksikään sinun nimes siemen pysymän pidä. Sinun jumalas huoneesta tahdon minä hukuttaa sinun epäjumalas. Ja kuvas tahdon minä sinulle haudaksi tehdä, sillä sinä olet tyhjäksi tullut. Katso sulosten saarnaajan jalat ovat vuorilla, niiden, jotka rauhaa julistavat. Pidä sinun juhlapäiväs, Juuda, ja maksa lupauksesi, sillä ei se jumalaton pidä enää tuleman sinun päällesi, joka on kokonansa hävitetty. Toinen luku. Haaskaaja astuu ylös sinua vastaan ja piirittää linnan, mutta ota ahkerasti vaarteistäsi. Hankitse itsesi jalosti ja vahvista sinun voimas väkevästi. Sillä Herra tuo jälleen Jaakobin suuren kunnian, niin kuin Israelinkin suuren kunnian. Vaikka ryöstäjät ovat hänen tyhjentäneet ja hänen viinapuunsa oksat turmelleet. Hänen väkeväinsä kilvet ovat punaiset, hänen sotaväkensä on niin kuin purppura. Hänen rattaansa palistavat niin kuin tulisoihdut, kuin sotaan mennään, heidän keihäänsä häälyvät. Rattaat vierivät kaduilla ja kolisevat kujilla, he välkkyvät niin kuin tulisoitto ja juoksevat niin kuin pitkäisen leimaus. Mutta hän ajattelee väkeviänsä, kuitenkin heidän pitää lankeaman, vaikka kuhunka he tahtovat. Ja heidän pitää rientämän muureihinsa päin, ja siihen varjelukseen, kussa he irtaana olivat. Mutta portit virtain tykönä kuitenkin avataan, ja huone ajoitetaan. Kuningatar pitää vietämän pois vangittuna, ja hänen piikansa huokaaman niin kuin mettiset, ja rintoihinsa lyömän. Niinive on ollut aikanansa niin kuin kalalammikko,
vettä täynnä, mutta nyt he pakenevat. Seisokaat, seisokaat, pitää heidän huutaman. Vaan ei ole ketään, joka taaksensa katsoo. Niin ryöstäkää hopeaa, ryöstäkää kultaa, sillä tässä on tavaraa ilman loppumata, ja kaikkinaisten kalliiden kappaleiden paljous. Mutta nyt sen täytyy tyhjennetyksi, peräti paljastetuksi ja hävitetyksi tulla. Sydän on rauvennut pois, polvet horjuvat, ja kaikki lanteet vapisevat, ja kaikkeen kasvot mustaksi muuttuvat. Kussa nyt on jalopeurain asuinsia, ja nuoren jalopeuran laidun, johon jalopeura meni. Ja naaras jalopeura jalopeuran penikan kanssa, ja ei tohtinut kenkään heitä karkoittaa. Vaan jalopeura raateli kyllä penikoillensa ja mursi naarasjalopeuroillensa ja täytti luolansa raateluksesta ja pesänsä ryöstämisestä. Katso, minä tulen sinun tykös, sanoo Herra Sebaot, ja sytytän sinun rattaas savuun, ja miekan pitää sinun nuoret jalopeuras syömän. Ja minä teen lopun sinun ryöstämisestäsi maassa, ettei enää pidä sinun sanansaattajas ääntä kuulumana. Kolmas luku. Voi sitä murhakaupunkia, joka on täynnä valhetta ja ryöstöä, eikä tahdo ryöstöstänsä lakata. Sillä siinä kuullaan ruoskat vinkuvan ja ratasten pyörät kilisevän, hevoset hirnuvan ja rattaat vierivän. Hän vie ratsastajat välkkyväisillä miekoilla ja kiiltävillä keihäillä. Siinä monta tapettua makaa ja suuret ruumisten läjät, niin että ruumiit ovat lukemattomat ja niihin täytyy langeta. Kaikki nämä sen kauniin ja rakkaan porton suuren huoruuden tähden, joka on taitava noita, joka huoruudellansa pakanat ja velhoudellansa maat ja kansat myynyt on. Katso, minä tulen sinun kimppuus, sanoo Herra Sebaot. Minä avaan sinun vaattees paltteen sinun kasvoistasi ja näytän sinun häpyspakanoille ja sinun häpiäs valtakunnille osoitan. Ja teen sinun sangen kauhistavaiseksi ja häpäisen sinun ja teen sinun saastaisuudeksi. Ja pitää tapahtuman, että kaikki, jotka sinun näkevät, pitää sinua pakeneman ja sanoman. Niinive on raadeltu. Ja kuka tahtoo häntä armahtaa, ja kusta minun pitäisi sinulle lohduttajaa etsimään. Oletkos parempi kuin hallitsijan kaupunki? No, joka virtain keskellä oli. Ja vesi juoksi hänen ympärillänsä, jonka muurit ja vahvistukset olivat meren reunassa. Etiopia ja Egypti oli hänen lukematoin väkensä, Puut ja Libya olivat sinun apunasi. Ja kuitenkin hänen täytyi pois ajettuna olla ja mennä pois vangittuna. Ja hänen lapsensa ovat kaikkein katuin suissa lyödyt, ja hänen kunniallistensa heitettiin arpaan, ja kaikki hänen ylimmäisensä pantiin kahleisiin. Juuri niin täytyy sinun myös juokuman, ja sinua lymyttää ja turvaa vihollistes edessä etsiä. Kaikki sinun vahvat kaupunkis ovat niin kuin viikunapuut, joissa kypsät viikunat ovat. Kuin niitä pudistetaan, niin he putoavat sen suuhun, joka niitä syödä tahtoo. Katso, sinun kansas pitää tuleman niin kuin vaimot, ja sinun maas ovet pitää sinun viholliselles kokonansa aukeaman. Ja tulen pitää sinun salpas syömän. Ammunna sinulle vettä siinä, missä sinä piiritetään. Vahvista sinun linnas, mene saveen ja sotke sitä, ja tee vahvoja tiiliä.
mutta tulen pitää sinua syömän ja miekan sinua surmaaman. Sen pitää sinun syömän niin kuin paarmat, sen pitää lankeaman sinun päälles niin kuin ruohomadot. Enempi sinulla on kauppamiehiä kuin tähtiä taivaassa, mutta nyt heidän pitää itsensä hajoittaman niin kuin paarmat ja lentämän siitä pois. Sinun ylimmäistäs on niin monta niin kuin ruohomatoja ja päämiehiäs niin kuin paarmoja, jotka heitänsä aidoille vilun aikana sijoittavat. Mutta kuin aurinko nousee, niin he sieltä lähtevät, ettei sijaankaan tuta, kussa he olivat. Sinun paimenes, sinä Assurin kuningas, pitää makaaman ja sinun voimallises pitää maata paneman, sinun kansas pitää vuorille hajoitettaman. Sinun kansas pitää vuorille hajoitettaman ja ei pidä kenenkään heitä kokoaman. Ei pidä kenenkään sinun vahinkoas parantaman, eikä sinun rangaistuksestas sureman. Kaikki, jotka näitä sinusta kuulevat, pitää käsiänsä sinusta yhteen lyömän, sillä ketä ei ole sinun pahuutes ilman lakkaamata kohdannut. Naahumin kirjan loppu.